Veera ja Nuppu kylpylässä. Tänään piti mennä kylpylään. Odotan noin, että hän tulee pyytämään. Hei. Ding dong. Hei. Tuletko sinä? Joo, voitko kantaa nämä? Voin. Niin mennään. Joo, nyt mennään. Noin. Täällä ehkä sitten jätetään kaikki nämä tänne. Niin, ehkä tähän. Tulen nyt pois siitä. Joo. Saakohan sinne jo mennä? En tiedä. En tiedä, saakohan sinne jo mennä. Jatkuu seuraavassa osassa.